Sitten olisi peruuttamiskulttuuria. Ja siis mun mielestä peruuttamiskulttuuri on oikeasti siis se, että jos sä peruutat sillä autolla, niin oikeasti kato sinne taakse. Ymmärrä, miten näin yksikästä se ymmärrä. Mun TV -mulla on ihan niin oma niin mä mun TV, -mulla. se on kyllä totta. Ja, ollaan nyt valmiita taas jamittelemaan. Mä kyllä huomaan, että mä kyllä, oon jo tosi väsynyt näihin videoihin, mutta ei sama. Mä oon tässä 2 tuntia 23 minuuttia tullut puhuttua ja sählättyä. Tiedättekö tällaisen termin kuin cancel culture? Se on etenkin Yhdysvalloissa, mutta myös Britanniassa nouseva ilmiö. Ja sille ei ole oikein hyvää suomenkielistä vastin, että ehkä joku mustamaalauskampanja, lokakampanjointi. Mä oon oikeesti ihan viito vahva desavu, että mä oon tota, jossain vaiheessa <laughs> reagoinut jo tähän videoon, mutta ja, tämä tomi, tosi omituinen desavu. Joku tällainen olisi niin kuin lähimpänä sitä, mutta siinä on kuitenkin idea se, että tämmöinen pieni, marginaalisen, mitätön useimmiten uusi heränneistö, uusi akti... Uusi heränneistö. Hauskaa, tämä samaa termiä kuin Laura Huhtasaari. Vai hetkenä mikä se oli Laura Huhtasaari puhuu uus-toleranteista tai jotain tämmöisestä. Se onko tämmöinen neomarksistiset uus-tolerantit tai jotain tällaista. Tämä Mirja on sama kuin sillä helpallisten kulttividoilla. Se voi itse asiassa kyllä olla. Se, se on se fiilis mikä mulla oli. Aktivistien, ääriaktivistien räyhäävä ryhmä uusheränneitä. Ja tämä on just semmoinen jännä oikeasta tapa alkaa hirveästi lokeroimaan. Näitä, näitä, näitä ja näitä ja näitä ja näitä. Ja tässä. Ja sitten sit nimenomaan tämmöisiä tosi omituisia lokeroita, kuten joku uusi herännäinen tai ääriaktivisti. <laughs> mä en ole vaan aktivisti, mä oon ääriaktivisti. Joo, ääriaktivisti oli kyllä mullekin toki siis voi lokeroida asioita, kyllähän niin kuin mäkin teen sitä, mutta mä en aina käytä lokeroita, jotka on niinku ihan käytössä. Niin. Toki nämäkin termit on siis käytössä, mutta tarkoitan, että niin mä teen semmoisia niinku lokeroita, mitä käytetään tyyliin akate akateemisesti. Tai no muutenkin toki. En mä käytän vaan, mitä käytetään akateemisesti. Mutta mut siis just se, että kun mä en yhtään tiedä, mitä tarkoittaa joku uusi herran näinen. <laughs> ja, Katsotaan. Mitä Google tarjoaa? Uusi Eh... Näyttää uskontoa viittaava. En, en mä tiedä. Ketä ottaa uusi herranäistä kuulostaa joltain ja, ja, ja siis tätä me tarkoitan siis sillä lokeroinnilla, että ne, ne, sanat on tosi omituisia. Mä en edes tiedä, mistä ne puhuu. Ei kukaan muukaan oikein tiedä, paitsi varmaan sitten ne eli hiljattain uskoon tullut Äh, voi olla joo. Näköjään mä oon uskovainen sitten. Okei. Näköjään tuolla hakutuloksessa. Eli äh, usko hiljattain usko tullut on nyt sitten näköjään tämä lokero. Mielenkiintoinen lokero. Woke on tämä englanninkielinen termi tälle, tälle uusheränneistölle, niin nämä uusheränneet... Et... Woke? Äh, okei, se puhuu siis Eli tota, no, Woke yleensä tarkoittaa sitä, että sä oot itse varmaan ehkä lähin suomenkielinen vastine on onkö tai valveutunut. Minusta tiedostava kuulostaa ehkä eniten oikealta, mutta valveutunutkin joo. Tai en tiedä, molemmat ehkä kuulostaa, kun tarkemmin mieti. Mutta uusi herännäistä on tosi omituinen suomenkielinen käännös, koska tosiaan kaikilla tulee mieleen yhtymä vaan suoraan uskontoon. Ellei sitä nyt sitten haeta, mutta... Mutta tämäkin on vähän semmoinen, että kun oikeastaan kun tällaisia yrittää lälläslää, te, olette tosi tiedostavia ja valveutuneita. Siellä että joo, niin mä oonkin. To, tosi hyvä haukkumasona, kiitos. Etsii koko ajan kaikkialta moraalista epäpuhtautta. Ja kun sellaista löytyy. No, ikku, tässä olisi voinut käyttää ihan siis. Hei, vasemmistolaisetkin on käyttänyt kritiikissään toisia vasemmistolaisia kohtaan, puhuessaan puritis, puritanismista. Eli, eli siitä, että pitää olla täysin puhdas moraalisesti. Niin se, on, se on ihan siis vasemmistolaiset käyttävät tässä sisäisessä kritiikissä, niin käytä sitä. Sain käsityksen tästä kaikesta niin siitä tehdään niin iso numero kuin ikinä pystytään. Riippumatta siitä, miten pieni se teko itsessään on. Olen... Ei voisiko olla video, missä mä samaa mieltä <lostaa> Ivanin kanssa. Vai ehkä katsotaan, jos me löydetään jotain yhteistä tästä aiheesta. on se, että me saadaan se näyttämään suurelta. Tai he saa sen näyttämään suurelta. Mm -hmm. Paras esimerkki tästä on ehkä se, kun amerikkalaisen runoilijayhdistyksen toiminnanjohtaja, muistaakseni, otti kantaa Black Lives Matterin ja ja siis puolsi Black Lives Matteria, niin tämä räyhäävä aktivistijengi hyökkäsi tätä toiminnanjohtajaa päin, ja oli sitä mieltä, että hän ei riittävästi puolustanut Black Lives Matteria, ja sen takia hänelle pitäisi saada potkut. Kiitos, Ivan, otit esimerkin, mutta nyt jää niin hämäräksi nämä kaikki faktat tästä. Mä en tiedä, mistä on kyse, mä mielelläni nimittäin katsoisin, mikä tämä tilanne on, siis sillä että Uh, Runoalja-yhdistys sanoi jotain Black Lives Matterista ja uh, okay. mä en tiedä mitä mä etin tän. Mikä, mikä se voisi olla englanniksi? Poet Club. <laughs> uh, poet Club. Black Lives Matter. Eee, mulle mitään hajuu mistä Ivan puhuu. Hieno esimerkki Hermoni. Poetry Association. Eh... Poetry foundation leadership resigns after Black Lives Matter. Tää kuulostaa kaikista lähimmältä. Miten mieltä olet puoluekaumiosta? Voisitko elää puolueomaisessa suhteessa? Tää on aika randomi kysymys näin tässä aiheessa, mutta tota... Um, en varmaan... Uh, nämä no, on mulla aika tilannekohtaisia asioita, mutta sanasin, sanon vaan en varmaan. Ja en tiedä mitä. No niin, tämäkin taas tämmöinen, pitäisi log loggaa sisään. Vittu. Miks nää, miksi miks nämä, antaa niin ihan ihmeellisiä esimerkkejä? En mä tiedä, muistaaks joku, joku tyyppi jossain. niin, uh. <laughs> please joku linkki tai muuta. Ää... Mä en ole ihan varma, tuliko sitä potkuja, mutta te ymmärrät tämän logiikan. Eli, etsitään... Siinä on se nimi tosiaan, sen perusteella voisi löytyä. se nimi siinä? Hyvä. Hyvä poiminto. Mä en tiedä, miksi mun kontrosihteä ei toiminut, mutta tota... Poetry Association Black Mm. It's president in the Potter Foundation, uh, president board chairman. Sillä löytää Henry Bean and Sean presenting to Marilyn Nelson, step down as president of the Potter Foundation. Joo, Marilyn N Nelson. Joku heti jonkun toisen nime, Henry Bianen. Mä, Henry Pienen, Sean Presenting Price to Marilyn Manson, uh, Step Down. Mä ymmärrän, että tarkoittaa viittaa Marilyn Mansonia. Mikä toi se uuden välilehden taustakuva uh, se on tota... Uh, mut tässä nimen päästä. Mä uh, en tuolta Ukrainaan, ensimmäistä. Joo, kyllä siis mä, mulla ei mitään hajua, mitä se on mennyt siihen, Sitä kostaa tosi hyvältä selitykseltä. <laughs> Mutta siis, äh, tai siis mulla voi olla se siinä. Siis mulla pitää ongelmaa näyttää sitä lippua tuosta ja olla sitä lippua. Mutta tarkoitan vaan siis sitä, että mulla ei mitään hajua, mitä se pääty siihen. Äh, toi Magnolainen lippu siis voi olla, että se... Tai siis mä mietin, että mä en, kun mä en ole mistä asetuksista laittanut sitä muuta. Että se voi olla, että mä oon tyyliä vahingossa räkännyt jotain kuvaa ja sitten se on osunut Vivaldiin jotenkin ja se on heittänyt sen siihen. Mutta mulla ei oikeasti ole mitään haju, miksi se on päätynyt tuohon sillä ei ole mitään siis syvempää merkitystä siinä, että se on välilehtikuvan. Henri Pienen, joka antaa -ku kuvan. A, ah, joo, no niin, hyvä. Kato, mä en osaa lukea englantia, tai lukee muutenkaan. Eli Pienen step down. Agree and continue. Mä no kiitos. the voter foundation announced today that two of, two of its leaders have stepped down, president henry bynum and board chair william bon columbus. third, this comes today after an open letter written by 30 poets and signed over a 1,000 more criticized the uh, foundation's respond, response to the police killing of george floyd, calling it worse than the bare minimum. Uh, On June 3rd, 2020, the Potter Foundation released a vague statement that you stand in solidarity with the black community and denounce injustice and systemic racism. This non substantive, four sentence statement, which continue contained no details, action plans, or concrete commitments, was the Foundation's sole response to the ongoing state sanctioned murders of black people by police and the current wave of. violent state repression of those protesting these killings. Uh, niin eli siis ne ei tehnyt tarpeeksi, en mä tiedä. <laughs> ei se mun mielestä ole mitenkään erityisen järkyttävää, ja että poli politiikassa vaaditaan enemmän. <laughs> uh. We demand that the staff of the foundation more adequately advoca uh, reflect the demographics of the city of Chicago, the letter reads. We believe that as long as the foundation's staff and leadership remain overwhelmingly white, it fundamentally limits the foundation's ability to ever be an organization rooted in anti racist practice. Tämä mun mielestä vaikuttaa täysin, täysin toto, järkyttävältä ja hirveältä, mutta ok. Sen takia mä yleensä haluan käydä nämä esimerkit läpi, mitä Ivan näissä antaa. Mistä tahansa pienikin murunen moraalista epäpuhtautta ja paisutellaan se niin isoksi kuin ikinä pystytään. Ja siis vi viimeinen tavoite on tietysti aina saada potkut näille ihmisille. Mutta nyt syy. Miksi hmm. tätä tapahtuu? Se ei ole se, että nämä, tämä räyhäävä uusheränneistö yrittäisi äh, tehdä maailmasta oikeasti parempaa paikkaa. Kysymys on äh, puritaanisuuskilpailusta. Nyt sä vaan sen asiassa Tässä mä tätä koko ajan. Mutta mä samaa mieltä Ivanen kanssa. Mä veikkaan, että meillä on aika erilainen konteksti ja sisältö kyllä tällä asialla. Mutta joo, on mahdollista, että joku voi hyvin pienestä virheestä saada kohtuuttomat seuraukset. Ja tota, to, to, toki olettaisinkin, että vasemmistossa oltaisiin samaa mieltä, mutta tiedän, että ei välttämättä olla, että tota, rangaistukset ei voi olla kohtuuttomat ihmisille teoista, mutta seurauksia pitää olla. Eli tämä woke-jengi, uusi heränneistö, heidän omassa sosiaalisessa hierarkiassaan saa arvostusta sillä, että löytää... Vääryyksiä maailmasta. Ja mitä pienemmästä tekijästä onnistuu vetämään yhtäläisyysmerkit johonkin vääryyteen, siis rasismiin, misogyniaan, seksismiin, syrjintään, ää, mihin ikinä sen parempi. Sen enemmän tulee arvostusta, että sieltä nyt löytyy kunnon vääryys, oikein, oikein, oikein. Ja tämä houkuttelee. Tämä on öö, niin ää... Mä en nyt ihan varma, että äsken toivottavasti Ivan antais esimerkkejä, mutta sitten se vaan joku juttu, mitä muista ja joku ää, päin. Mutta tota, näitä esimerkkejä löytyy myös paljon siis siitä, että nimenomaan kyseessä on ollut vaikka joku henkilö, joka on sitten, jos miettii vaikka miituutakin, mistä lähti liikkeelle, niin siinähän oli Weinstein kyseessä, joka oli, jolla oli todella pitkä historia seksuaalista ja muusta. En sitäkin voi sanoa sitten cancel-kulttuuriksi, haluaa, mutta siinä oli tyyppi, joka tosi pitkään teki. Ja siis näissähän on siis se ongelma, että kun yritykset ja lainsäädäntö ei puutu siihen asiaan, niin kuin ei Weinsteinin tapauksesta puuttunut, koska siellä on niin paljon valtaa Weinsteinin kaltaisella henkilöllä. Niin sitten se, että miksi niin mahdollisesti ne seuraukset olivat kovat, niin on just se, että kun ei, ei siinä ole mitään semmoista samantyyppistä <laughs> rakennetta, että jos joukko ihmisiä niin sanotusti hyökkää tavallaan tai toiselle kuin toisen kimppuun. Et tietenkin parempihan olisi sitten, jos olisi niin, että tosiaan poliisi puuttuisi tai lainsäädäntö puuttuisi niihin asioihin. Ei välttämättä sekään, että se aina edes tuottaa hyviä ratkaisuja, mutta nä, sanotaan näin tolkun liberaalina, niin luulisi kannattavan just sitä, että lainsäädäntö ja poliisi puuttuisi asioihin, jotta se ei jäisi pelkästään sitten aktivistien harteille saada oikeutta ja kyse ei se välttämättä yleensä oikeudesta, vaan kyse on myös niin kuin, muiden ihmisten suojelemisesta tulevaisuudessa. Eli tietenkin, kun joku Weinsteinin kaltainen henkilö saatiin pois, niin se ei enää sit ahdistellut naisia niissä samoissa tilanteissa, missä se pystyi aikaisemmin. Glenn Greenwald teki hyvän videon Cancel Culturesta, jos jotain kiinnostelee. varmaan tein. Glenn, Glenn, Greenwald on kyllä tuttu. Mm. Ja sitten jos on, on, toki on tapauksia, missä lähtee liian pienestä liikkeelle, mutta mä en toki voi yhtään tietää, mikä on Ivanin mielessä liian pieni tapaus, niin mikä on paisunut liian isoksi. Mutta mun mielestä siinä ehkä laitetaan syyttävä sormi vähän väärään suuntaan, että se on myös systeemin vika, että se ei puutu niihin asioihin, jonka takia sit aktivistit joutuu puuttua, ja siinä ei välttämättä ole minkäännäköistä sellaista jarrua. Sen artikkelin mukaan vaativat yhdistykset vain enemmän sen sijaan, että sanovat, Vastustamme rasismia. Tiedä sitten, tekevätkö omat vaikka välikataistelua oikeasti iso kohu. Jos yes, mä, mä en nyt tässä sukautunut hirveän syvälle tuohon aiheeseen. Et ei, siellä voi olla kaiken näköistä taustalla. Ää, siinä jonkun verran siinä artikkelissa puhuttiin siitä, että tota, ää, siellä on ollut historiaa niin rasismin kanssa muutenkin kaikilla valkoisilla potkut. Kyllä se on just se argumentti, mitä mä tässä esitän. Se on mihin kaikki politiikka, kaikki natseja. Haluatko sä RFC jotenkin yrittää tuoda jotain pointteja tänne chattiin? Nämä on erityisiä pointteja. Koska mun mielestä kaikki valkoisista ei ole natseja. Eikä mun mielestä kaikille valkoisille pidä antaa potkuja. Eikä myös PLM-liikkeessä ole kyse siitä, että kaikille valkoisille pitää antaa potkut. Luin Twitteristä noin. Öö, mistä Twitteristä? Öö, nyt olen hämmentynyt. Mist, mikä twiitti Twitterissä? Mutta mennään videon takaisin. Se on sosiaalista pääomaa. Se on valuuttaa, jolla voi nousta siellä hierarkiassa ylöspäin. Ja aina silloin kun on valuuttaa, niin silloin on myöskin valuutan väärentäjiä. Eli siis vääryyden paljastaminen on valuttaa, mm -hmm. mistä seuraa se houkutus väärentää vääryyttä. Kysymys ei ole siitä, että sä löydät vääryyden. Kysymys on siitä, että sä löydät jotain, jonka sä pystyt osoittamaan mukamas vääryydeksi muille. Se riittää, että muut ajattelevat, että okei, toi oli vääryys, me annetaan aplodit siitä. mä olen ensimmäistä kertaa samaa mieltä Ivanin kanssa kävi aika monta videota tuolla aikaisemminkin läpi. Ja siis tämä on ihan totta, että tämmöistä tapahtuu. Ja se ei tietenkään tarkoita, että... Ja siis näissä nyt on ehkä hyvä muistaa se, että on... Voitta, kyllä. kyllä niku. Näissä on hyvä muistaa siis se, että... Vaikka jossain ilmiössä on vääriä asioita, mitä on tapahtunut, niin se ei tarkoita, että se koko ilmiö on väärä tai se tietty tapa on väärä. Eli jos nyt vaikka sanotaan vaikka näin, että äh, onko itsepuolustus väärin, joku tyyppiä, no kyllä itsepuolustus on kyllä aina väärin, koska oli esimerkiksi tämä yksi tapaus, missä joku puolusti itseänsä silleen, että se tota, otti veitsiä silleen ja tappoi sen toisen. Niin sen... <lustus> Okei, siinä tapauksessa se oli väärää itsepuolustusta, mutta itsepuolustus itessään ei ole väärin. Niin samalla tavalla se, että äh, jos... Yhteiskunnalliset rakenteet tai lainsäädäntö ei puutu, vaikka Weinsteinin tapauksessa, ollenkaan siihen, niin silloin sitten on vaihtoehdot erilaiset. Silloin pitää tehdä siitä tosi näkyvä asia, silloin pitää niinku hyökätä silleen, ja hyökätä tarkoittaa tässä lähinnä just vaan sitä, että tehdään tosi näkyväksi, tosi iso ihmismassa tuo esille sitä aihetta. Ja sitten silloin seuraukset, koska se paine on niin iso. Mutta kyllä... E Twitterissä on esimerkiksi tapahtunut sitä, että joku tyyppi on esittänyt syytöksiä, mitkä ei pidä paikkaansa, ja sitten kun tyypit, jotka nimenomaan haluaa haittaa sillä tyypillä, jota vastaan esitetty syytöksiä, niin alkaa spinnaa sitä siihen suuntaan, että se asia, mikä on alun perin ollut vaikka jotain semmoista, että joku on väitetysti ollut tosi ahdistava, niin sitten se yhtäkkiä spinnataankin siihen, että toinen on yrittänyt raiskaa toisen tai jotain tällaista. Niin tämmöistä voi tapahtua kyllä. Totta kai se on väärin. Ja totta kai meidän pitää just niin miettiä aina, että mikä se validiteetti on jollakin väitöksillä. Mutta, mutta tämä on hyvin nyanssinen keskustelu kaikin puolin. Eli toinen ongelma tässä on siis se, että on aika vaikea tehdä jotain raiskaussyytöksiä. Ja se syy, miksi niitä on vaikea tehdä, on se, että yhteiskunnallisella tasolla niihin ei haluta uskoa, ja niiden vastaa, ihmisiä vastaan hyökätään, ja näissä tapauksissa, missä on tehty näitä raiskaussyötöksiä, niin kukaan ei ole hyötynyt niistä yleensä millään tavalla. Että ne on vaan saanut hirveät määrät tappouhkauksia ja kaikkea muuta isoissa, isoissa määrin. Joka johtaa sitten siihen, että eihän ihmistä näistä, eihän uskalla tuoda näitä asioita esille. Ja se syy, miksi me nähdään semmoisia klustereita, niin kuin oli just esimerkiksi mässä yhteisössä ja muissa, että tulee hirveän paljon yhtäkkiä esillä, niin se on se, että jos yksi tuo esille, niin muutkin uskaltaa tuoda esillä, ja muut myös tiedostaa sen, että jos mahdollisimman moni tuo esillä, niin kaikkiin ei voi niin kohdistua niin paljon häirintää kuin jos vain yksi tuo esillä. Että siinä helposti tulee sitten semmoista liikehdintää siihen suuntaan. Ja se on tietenkin heiltä tosi rohkeita asioita tuoda niitä esillä. Ja onkin hyvä, että niitä on tuotukin esillä, koska siellä just Smash kommunitissa siis puhutaan tämmöistä kilpailullisesta tappelupelistä, niin siellä on ollut nuoria ihmisiä, alaikäisiä, joita on sitten käytetty hyväksi. Ja mä uskon, että kukaan meistä haluaa, että semmoinen niin jatkuisi tilanteena. Ja ainoa tapa, miten niin tämä tilanne pystynyt purkautumaan, on se, että ihmiset on tuonut esille niitä asioita. Mitä siis ne uhrit on tuonut esille niitä asioita, mitä siellä on tapahtunut. Jos ne olisi tuonut, niin sitten se olisi jatkunut. Et näin. Tämä on se syy, miksi me koko ajan huomataan mitä uskomattomimpia ja mitä älyttömämpiä juttuja, joissa niin kuin pyritään osoittamaan, että tämä ja tämä on rasismia, tämä ja tämä on misogyniaa ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja nyt ainoa tapa taistella tätä älyttömyyttä vastaan oikeastaan koska me ei haluta kuitenkaan niin lainsäädännöllä estää ihmisiä puhumasta. Se on viimeinen mm. asia, mihin pitäisi mennä. Eli niiden ihmisten olkoonkin, että se on täyttä nonsensea, niin useimmiten, niin äh, ei heitä pidä estää puhumasta. Mutta yritykset ja organisaatiot, jotka reagoi tähän, sen sijaan, että ne antaa aina ihmiselle potkut, niillä olisi mahdollisuus, kun tämmöinen kampanja tapahtuu, että... Me tässä kieltää niitä yrityksiä antaa potkuja. Sanoisiko ihan näin, näin tietenkään? tägätään joku yritys jossain Twitterissä, että katsokaa mitä teidän työntekijä täällä sanoo, katsokaa millainen moraalisesti arveluttava henkilö hän on, minkälaisia ajatuksia hänen päässään on, niin sen sijaan, että tämä yritys antaa potkut tälle työntekijälle, se voi sanoa, että, että, anteeksi nyt vaan, mutta me kunnioitetaan meidän työntekijöidemme yksityisyyttä ja sananvapautta, älkää liittäkö meitä enää näihin keskusteluun. Kyllä. Eli tarvitaan tosiaan lisää työntekijöiden oikeuksia. Ja siis tämä on just jännä asia, että itse asiassa toinen cancel culture, mistä ei tietenkään koskaan puhuta, niin on siis se, että mitä vasemmistolaisia, siis esimerkiksi mullakin on kavereita, jotka hakee töitä kahdella CV-llä just sen takia, että pelkästään maininta, että ne on ollut puolipoliittisessa työssä tekemistä ja muussa, niin riittää siihen, että ne ei saa työpaikkaa vaikka se on tosi hyvää työkokemusta, saat järjestöalan oh, niin kuin hommista tietoutta ja kaikkea muuta, ja sitten kaikkea muut lisäjuttuja, mitä nyt tietenkin on yleensä puoluepoliittisessa toiminnassa tai nuorisotoiminnassa toiminnassa näissä, niin siellä just tehdään ruokaa ja autolla ja niin edespäin ja niin edespäin. Se on ihan järkevää työkokemusta. Mutta sitä ei mainita, koska se vaikuttaa siihen, että sä et saa töitä. Jostain on siis taas sellainen asia, mistä ei koskaan puhuta. Mutta tietenkin sit, jos sulla on esimerkiksi puoluepoliittista kokemusta oikeistosta, niin se katsotaan vain meriteksi, että sitä voi laittaa CVssä. Onnistuuko tuo kahden CV-juttu? No siis, ää, mä en tiedä mitä sä onnistumisella, mutta tota, se justiinsa, että sitä käytetään tietenkin sitten sitä CV-tä sellaisissa järjestöissä, niin missä mainitaan siis se puoluepoliittinen sitoutumisen nuorisojärjestöt, niin mainitaan sellaisissa järjestöissä, mitkä tota, tiedetään olevan, niin, että ne ei ole semmoista vastaan ja nimenomaan katsoo tosi hyvällä. Eli jos mä menet nimenomaan toiseen järjestöön töihin, vaikka tyyliin MNSTIin. Lähinnä kun googlaa, vaikka ei pomatsais googlaa. Oh, no niin, kyllä, pomothan ei, tai mitkään rekrytointityypit aina noudattaa kyllä tätä asiaa todella hyvin. Ja esimerkiksi mun tapauksessa, ää, mä oon avoimesti vasemmistolainen, niin se tarkoittaa, että mua paljon helkemmin rekrytoitais mihinkään, niin kuin tota, mediaan esimerkiksi. Tai varmasti myös työpaikkoikin mahdollisesti, koska mun nimi on tosi helposti googletettavissa ja sieltä voi heti löytää, että tyyliin mä oon ja näin edespäin niin se vaikuttaa siihen, että saanko töitä, vaikka sillä mitään tekemistä sen kanssa, että, niin niiden töiden kanssa itessään. Ja sitten tietenkin samasta syystä myös on sitten justiinsa toimittajia, jotka ei uskalla tuoda tarkemmin niiden poliittista suuntaumusta, jos se on vasemmalla päin, jos se on oikealla päin, niin se voi tuoda ihan mitä vaan esillä, eikä se ole mikään ongelma. Suurin osa lehdistöstä on vassareita. ok. Jos, jos sä koet asiat näin, niin se on näin. Ei sun tarvitse tietenkään mitään lähde, lähdettä lähde artikkelia antaa tälle. Mä en myöskään tiedä, mitä tarkoittaa, että suurin osa lehdistöstä on vassareita. tosiaan se poliittinen spektrumi on sillä, että oikeisto, oikeisto on, on vain oikeisto ja vasemmisto, vaan siis meillä myös jakautuu vasemmistokin. Et meillä löytyy vasemmistosta esimerkiksi anarkisteja, kommunisteja, sosiaalidemokraatteja, vasemmistoliberaaleja. Ja siis se, mitä lehdistöstä yleensä no ei oikeastaan ihan kauhean hyvin voida tietää, mutta tota, viittaa siihen yli 100 prosenttiseen tutkimukseen. Todennäköisesti.